Moikka, se olisi Rakko täällä taas. Nyt tein vähän kuvalla lisää Happy Wheelsia. Sillä viime video meni vähän pieleen, kun sillä ei voinut kuvata kuin niitä 3 minuutin pätkiä. Joten mä ajattelin, että vaan tehdä tässä sen 10 minuutin pätkän tätä Happy Wheelsia. Ja pelata vähän näitä hyvin arvosteltuja leveleitä täältä. Today, everyone ja rating, näin. Sitten vaan noin ja ekannan. Etsitään vaikka, jos tää on mahdoton. Mä en usko, kun yleensä mikään näistä leveleistä ei oo mahdoton. Jaa. Ehkä tää on mahdoton. Jos me ollaan ninjoja. Ehkä tää on kuitenkin mahdoton. Ehkä ei yritetä. Legendaarinen Spikefall. Näin. Nyt me vedetään tää ihan tasa ykkösellä. Ykkösellä menee ykkösellä. Melkein. Siinä on noin pieni väli, ei tosta voi mennä. Eikä sit se ole legendaarinen just sen takia. Jatka. Tipu. Oliko se näin helppo? Mitä? Ja voitte katsoa sen mun edellisen videon, joka oli siitä Diepiosta. Kuvasin, editoin sen eilen, niin kuin sanoin siinä näkin. Editoin just sinä päivänä, minkä sanoin, ja julkaisin myös eilen. Ja sit tuli tässä Happy Wheelsissä myös mieleen, että jos te haluatte, niin te voitte tehdä tähän peliin mulle omia leveleitä. Laitat sen vaan nimellä Rakko, niin mä voisin jossain videossa käydä vähän pelaamassa niitä kenttiä läpi. Jelly's Evil Mission. Tää voisi olla ihan kiinnostava. Ihan rauhassa. Bubble Cup. Kuole. Minä voitan kaikki muut tubetat. Noin. Se Coming Lemon. En oo ikinä kattoo sen videota. Mä tapoin mun fanin. Ja Garetin. Sugoman. Sugoman. Sä kuolet. Vaikka meidän niinku molempien kanavan perusväri on punainen. Herra, mä oon parempi. Sä kuolet. No, ei. Se miekka on uponnut tuohon kiinni. Ei tää jätkä saa sitä. Ja nyt mä... Näin. No kun sitä miekkaa voi saada kiinni. Noin. Eikö se osunut? Jaa. Nyt se ei kai osunut. Jumping Ballers 2. Mitä? Tää leveli vähän lakaa. Pitääkö eikö tää loppua hidastettu? Mitä? Pitäisikö? Ei nää kädet kestää. Ja tää lagausta jo tietokoneestakin, niin kun se muuten vaan lagaa. Tää loppuu ihan hidastettu ja loginen. What? No sillä ei ole mitään. Se on varmaan Quibble Cup Rose. Mikä tässä viittaa Quibble Cupiin? Tässä on keltaista ja sinistä, mutta Quibble Cupin väri on oranssi. Ehkä meidän olisi pitänyt tarttua tuohon näin. Näin. Se oli niin lähellä. Ja sitten joku Johannes Käykkä-niminen laittoi vielä edellisen videon kommentin, että mä muka matkin Deataa. See what? Miten niin mä muka matkin Deataa? Millä tavalla? Voitte laittaa kommentteissa, ja Johannes Käykkä voisi vastata siihen kommenttiin, että miten niin matkin muka Deataa. Omassa mielestäni mä en matki ketään. Mikä tässä on tarkoitus? Meidän pitää vaan valvoa. Mä en koske kontrolleihin. Alas tän. Jei. Se meni helposti. Deadball vs Arrows. Loppuko nuolet? Näköjään kyllä. Ei oo kyllä mitään. Miten täällä on mukaan 4 tahtia tällaisella leveillä? Ei osaan sanoa. Would you rather? Nää on hyvä. Win a Oscar. Win sen Filmi-Oscarin. Aina vähemmistöt. Se on se mun juttu. Be able to kill somebody by writing their name in the book. Be able to... Joo, mulla ei oo hyvä enkun joten tätä mappia ei pelata. M12 Fatigue
Fatilis Timo. Miksi mä liikutan tätä näin? Kohivaan se oli, on näköjään. Näin. Ja. Start machine. Mitäkään tää nyt pian. Ja tää on vielä pikkusen huono siihen, niin kuin vasikutaan ihan tää. Pikkusen. Mä en oo ikinä mistään kattonut mitään. Ei oo löytys. Gas break test. Niin. Kuoliko Timi? Timi, kuolitko sä? Kuolit pois. Entäs mä vaan sen niinku... Toi oli huono tapa. Timi, kuolet pois. Mä en kaipaa sua. Näin. Toi on kyllä vahvaa lasia, pakko myöntää, tai no ei se näköjään olekaan. Toi on vaikea, mutta mikään ei ole mahdotonta. Ei edes 30 juojan pääsy. No se ehkä saattaa olla mahdotonta. Ei voi tietää. Pesä vähän kelloa. Noin. Näin. Näin. Onko tässä vielä? Näin. Mutta painakaa peukkua, jos tykkäsitte videosta, ihmiset luotkaa tää kanava. Ja nähtäisinkö vaikka seuraavan videon parissa.